Now, Nyt, in that tremendous vision, heaven opened, tässä voimallisessa näyssä taivaat avautuivat. and then the glory comes out, the cloud of glory comes. I see the glory inside heaven coming out. Näin Jumalan pilven, näin Jumalan kirkkauden tulevan alas taivaasta. And the earth, before the heaven opened, I described that there was pitch darkness. Ja ennen kuin kirkkaus tuli alas, niin kuvailin kuinka maailma oli pikimusta. Look at this now. Katsohan tätä nyt. And when the glory came out, Kun kirkkaus tuli ulos, I saw that the glory brought illumination. näin, että tämä kirkkaus toi mukanaan loisteen. The light came out with the glory. Valo tuli kirkkauden saattelemana. From the glory Kirkkaudesta. and began to chase away the dark. Alkaen ajamaan pois pimeyttä. Now that Nyt tämä is the true power. on se todellinen voima. That is real power. Tämä on aito voima. That the glory of God. Se Jumalan kirkkaus. They have power. Jumalan kirkkaudella on voimaa. Chase away the darkness. Ajamaan pois pimeyden. When I watched, Ja kun katsoin, the glory colonized the darkness. niin kirkkaus otti vallan pimeydestä. And the light even reached the earth. Ja valkeus ulottui maailmaan. And I say Ja kun sanoin, that when I looked at that, ja kun katselin sitä, I saw the glory näin kirkkauden coming out tulevan ulos. and overthrowing the darkness. Ja ottaen vallan pimeydestä. In other words, Toisin sanoen, I saw a coup d'etat näin vallan vaihdon. in the heaven. Taivaassa, I saw the darkness being overthrown. näin kuinka pimeys kukistettiin. And never ever, Ja ei ikinä, ei koskaan. never did the Lord tell me, Ei koskaan Herra ole sanonut minulle, the man of God, että Jumalan mies, just hold on a second. odotahan hetkinen. Let me go up there Annahan kun menen tuonne and negotiate neuvottelemaan with the darkness pimeyden kanssa. and find out what does he want. Löytääkseni mitä hän oikein haluaa. Then we will sort it out. Ja sitten tulemme selvittämään asian. I saw the glory overrule the darkness. Näin kirkkauden kumoavan pimeyden. And when Jesus came, Ja kun Jeesus tuli, he overthrew the darkness. niin hän kukisti pimeyden. And he became the light of the world. Ja hänestä tuli maailman valo. But why Mutta miksi? is the church in the middle ground? Seurakunta on keskialueella. I have gone through the Bible. Olen käynyt läpi Raamatun. I have searched and searched Olen etsinyt ja etsinyt ja etsinyt. to find out Löytääkseni, how is this thing? kuinka tämä asia oikein on. Is there a place Onko olemassa paikkaa, where the Bible says jossa Raamattu sanoo, that he came että hän tuli to redeem us from the darkness lunastamaan meidät pois pimeydestä and in the middle ground, ja jättämään meidät harmaalle keskialueelle. and he left us in the gray area? Että hän olisi jättänyt meidät harmaalle alueelle. He's saying Hän sanoo, that when you go to the Bible, että kun sinä menet Raamattuun you will search and search and search. ja etsit ja etsit ja etsit, But what you found is this. mutta mitä sinä löydät on tämä. He had sufficient power Hänellä on riittävästi voimaa to remove us from darkness to the light, siirtää meidät pimeydestä valoon, from death to eternal life, kuolemasta ikuiseen elämään, from the world into heaven. maailmasta taivaaseen. But why is the church in the middle? Mutta miksi seurakunta on keskellä? Why is the church Miksi seurakunta on in the gray area harmaalla alueella, where jossa she has salvation, sillä on pelastus, but in the gray area mutta harmaalla alueella, between light and darkness? valon ja pimeyden välimaastossa. And if you read the book of Revelation 3:16, Ja jos luet ilmestyskirja 3:16, he says, hän sanoo, if you are lukewarm, jos olet penseä ja haalea, and then what? I'll spit you. niin oksennan sinut ulos. You are neither cold nor hot. Et ole kylmä etkä kuuma. And if you read the book of Hebrews 6, Ja jos luet hebrealaiskirjan luvun 6, verses 4-6, jakeet 4-6, he says, hän sanoo, after receiving the knowledge of the truth, the Holy Spirit, and the power of God, että ne, jotka ovat kerran vastaanottaneet totuuden tuntemisen ja pyhän hengen ja Jumalan voiman, if we go back into sin,
Ja jos menemme takaisin syntiin, no sacrifice for sin is available. niin ei ole enää uhria syntiemme edestä. Hebrews chapter 10, Hebrealaiskirje 10. verses 26 to 31. Jakeet 26-31. He repeats it. Hän toistaa sen. The abuse of the grace. Hän puhuu armon hyväksikäytöstä. And he says, Ja hän sanoo, if we deliberately keep on sinning, jos me tahallamme teemme syntiä, no more sacrifice for sin is left. niin ei ole enää uhria meidän syntiemme edestä. The Lord is warning on the abuse of the grace. Herra varoittaa armon väärinkäytöstä. He's saying Hän sanoo, that this abuse of the grace että tämä armon hyväksikäyttö, that you see the modern church in all over the world is doing, jota näet modernin seurakunnan ympäri maailmaa harrastavan. he's saying Hän sanoo, it is dangerous, se on vaarallista, tragic, traagista, calamitous. tuhoisaa. He's saying Hän sanoo, you cannot abuse the grace. et voi hyväksikäyttää armoa. He's saying Hän sanoo, you cannot negotiate with darkness et voi neuvotella pimeyden kanssa, that homosexuals are negotiating mutta näet homoseksuaalien neuvottelevan with the church. seurakunnassa. He's saying Hän sanoo, remove the immoral dressing from the house, poistakaa tuo moraaliton pukeutuminen seurakunnasta. the short miniskirt, Ne lyhyet minihameet, tight trousers ne tiukat housut, that belong to the darkness. jotka kuuluvat pimeyteen. The cut, Ne halkiot, they cut that you may see the leg. joita he leikkaavat, jotta voisit nähdä heidän säärensä. Remove them from my house. Poistakaa ne minun huoneestani. My house Minun huoneeni is a holy house, on pyhä huone, the house of worship ylistyksen huone, for all the nations. palvonnan huone kaikille kansoille. The glory is in the house. Ja kirkkaus on sisällä Herran huoneessa.